Hilirimpsis, hei, täällä Diesley ja tervetuloa Ensiskooppi-pariin. Tää on vähän erilainen Ensiskooppi, mihin aikaisemmin on tututtu. Ajattelin kokeilla tällaista, että mä pelailen saman aikaan ja vähän kerron tästä pelistä. Eli Dungeon Defenders hän on tällainen perus Tower Defense-tyyppinen RPG, missä sä pystyt pelaamaan ihan perus hack and slashinäkin tätä kyseistä peliä. Tässä on vaihtoehtona 4 erilaista hahmoa, en nyt laske näitä DLC-hahmoja tähän tai vastaaviin mukaan. Ja meikäläinen on valinnut tämän ritarin, tää on periaatteessa... olisiko tää toisiksi vai... toisiksi helpoin. Että maagi oli muistaakseni... helpompi. Ja sitten me ollaan tällä hetkellä täällä niinku perus Central Hubissa. Tää on tämmönen taverna. Täällä sä pystyt puhumaan tavern keeperille. Täältä löytyy tällaisia nukkeja, mitä hakkaamaan. Sä pystyt vähän katsomaan, että mikä sun DPS on. Eli meikäläisellä on DPS 115, jos mä heitän tosta tänne pyörähdysjutun. Niin, sen on se 137. Tavernamieheltä sä pystyt ostamaan kaikenlaista hienoa. Esimerkiksi erilaisia lemmikkejä löytyy, vaihtoehtoja, aseita ja armoreita. Pystyy ostelemaan täältä ja sä pystyt myös ostamaan palveluita, XP-bonus, Respec Hero ja uudelleen nimeäminen. Respeckihan on se, että pikku hetki mä vaihdan tänne. Eli kun sä levelaat, niin sä pystyt laittamaan erilaisia pisteitä. On Heron Healthit, sit on Defenses, eli näiden tornien tai ansojen Healthit, Base Damaget. Mä oon siihen laittanut meikäläisen pisteet. Mä oon tällä hetkellä 9-levunen ja painotan aika paljon tohon towereihin, koska hei, tää on Tower Defense, niin miksei. Sitten on Area of Effectia, Attack Rate, samanlaiset Hero Speed, Casting Rate, Hero Damage. Sitten on erilaisia skillejä, mitä täältä löytyy. On Circular Strike, ja mä en nyt ihan varma, mikä tää toinen on, kun se ei ole meikäläisen lauki. Resistance erilaisille asioille, on elementaalit, ja sitten on perusgeneerinen damage. Tavernassa sä pystyt, tai tälle Tavern Keeperille sä pystyt myymään aseita, mitä sä oot löytänyt taisteluista. Esimerkiksi täällä meikäläisellä olisi uusi letterkoutti. Tää on letterkoutti. Mä voisin sen antaa Herolle käyttöön, noin. Eli tää näyttää aika hyvin. Tää on niinku, että nää on huonompia, siellä on peukku alaspäin. Ja sitten tommonen, että se voi ehkä olla hyvä, riippuu vähän, että mitä sä haluut. Se on niinku samantasoinen, mut se antaa eri noille tatseille niinku bonuksia. Tai aika paljon kaikkea. Sä pystyt luomaan itelles oman folderin, mihin sä laitat esimerkiksi miekat ja accept. Ja en tiedä, miten se sitten toimii. Siellä on miekat. En kyllä tiedä, mikä tää on, mut katsotaan. Rename folder. Okei. Miksiköhän siellä on noin... sä pystyt siirtämään näitä aseita sinne. Okei, siisti. Eli toi voidaan poistaa. Jos sä haluat pientää inventaario-organisointia, niin silloin pystyy sellaistakin tehdä. Sä pystyt... esimerkiksi tuolla on tämä ase. Helmetti. Mä pystyn lukottamaan se tai... ottamaan se pois lukosta. Jos se on lukossa, mä painan sell all, yes. Niin kaikki, missä on lukko, ne ei lähde meikäläiseltä myynnistä. Mä joudun kaikki unlockkaamaan, jos mä haluan ne myydä. Sieltä, sell all. Mut, eiköhän mennä suoraan tonne. Tässä on tämmönen kristalli. Tää on niinku perus mission setup, on tää ensimmäinen tutorial leveli, mä oon sen pelannut läpi, mulla on 4 minuuttia 21 sekkaa, suurin piirtein toi aika varmaankin, oiskohan toi meikäläisen
Tässä on leaderboardit, mutta mä en tiedä, miten mä pääsen niihin käsiksi. Koska ellei mä mene sitten sitä kenttää läpi. Mä en ole löytänyt vielä mahdollisuutta siihen. Challenge löytyy, on erilaisia Boss Rush, Volcanic Eruptioni, PvPtä. Eiköhän me jatketa tästä. Fundraisen Forges. Vaikeustasoja löytyy 4, korjaa 5 ja sitten löytyy vielä hardcore. Pelataan mediumilla, nämä menee aikaa mun muistaakseni tosi leveleiden mukaan. Mutta kun sä oot mennyt mapin läpi, niin sinne aukeaa optionssi survival mode ja pure strategy. Survivalissa taitaa olla sellainen, että siitä tulee jatkuvalla syötöllä niitä veivejä. Ja pure strategy, pure strategia. Ja pure strategiassa on sitten toi, että et sä pysty käymään vihollisten kimppuun itse. Eli koko homma on perustuu ihan täysin siihen, että sä laitat niitä torneja paikoilleen. Otetaan tuosta yksi kenttä ja katsotaan miten tää, millainen tää peli sitten itsessään on. Sitä mä en tiedä minkä takia nää alkaa niinku Wave 2:sta, mutta tää homma perustuu sellainen, että on niinku build phase ja sit on niinku combat phase. Täältä löytyy näitä tarkkuja, niistä saa manaa, mana on tärkeä asia. Ja manalla ostetaan kaikki mahdolliset tower tai nää defense systeemit. Mä voisin heittää vaikka bouncer blockadein ekana tuohon. Toi on hyvä kohta siinä mielessä, että tuolta tässä on kolme aluetta, mistä, tai kolme suuntaa, mistä voi tulla vihollisia, oikein, vasen ja alhaalta. Sieltä tulos 5 tuommoista goblinia ja yksi archeri joka puolelta. Ja mä pystyn hyvin tässä blokkaamaan tämän yhden sisääntuloreitin. Tuolla ylhäällä on yksi sisääntuloreitti ja vasemmalla puolella samanlaiset. Summon defensesistä löytyy ainakin täällä Knightilla Spike Blockade, Bouncer Blockade, Harppuuna, Bowling Ball Turretti ja Slice and Dice Blockade. Ja ne on leveleihin merkattu, että esimerkiksi just tää Bowling Ball Turretti vaatii level 11, Slice and Dice vaatii level 15, mutta nyt Harpoon turretti tuli käyttöön, koska mä sain 80 manaa. Mana löytyy täältä vasemmalta puolelta, eli täällä on 80 ja toi 200 merkkaa, että se on meikäläisen maksimimana tällä hetkellä. Ja joka kerta kun sä saat levelin, niin maksimimanat nousee. Ja sit se oikeastaan siitä score tulee aina noista tapoista. Ja jokaisesta taposta sä saat vähän lisää tuota manaakin. Heitetään tähän vielä yksi bounceri. Se varmaan pitäisi riittää. Sen jälkeen mä voisin blokkaa vielä nämä loput tästä ja sit pitäisi olla aika lailla avot tälle ensimmäiselle rundille. Ainoa ongelma, mikä tällä hetkellä voisi tulla tuon, mä voisin aktivoida, se ei aktivoinut. Ainoa ongelma, mikä ensimmäisellä rundilla voisi oikeastaan tulla, on noi archerit. Ja archereissa on se probleema, että ne ei juokse noihin bouncereihin suoraan. Et ne jää kauemmaksi ammuskelemaan niitä, jolloin me joudun käydä niittaamaan ne vielä sitten erikseenkin. Sieltä lähti tulee goblineita. Ne näkyy tuolla kartalla, että on koko ajan niinku aika lailla tiedossa, että mihin suuntaan on, missä päin on porukkaa ja mitä ne on tekemässä. Katsotaas. Tuossa täys ihan juuri. Katsotaas täällä. Tää näyttää, että siellä kuoli yksi. Ja ne välkkyy punaisena silloin, kun niihin osuu. Sieltä.
sä pystyt vaihtelemaan tätä kuvakulmaa, että mä tykkään tällä pelata tällaisella action-kuvakulmalla, että se on niinku ihan aika third personi. Ja sit sä voit ottaa tämmösen isometrisen, että vastilla sä liikut vasemmalle oikealle ylös alas, ja sit sä hiirellä merkkaat, että mihin suuntaan se äijä kattoo. Mut mä tykkään enemmän tästä action-painotteisesta third person kuvakulmasta. Tässä on muut, ja kaikki tapot, mitä sä teet, ne tiputtaa manaa. Ja manalla sä pystyt korjaamaan näitä laitteita, kun ne menee rikki. Ja sit sä pystyt upgradeaamaan 100 manalla yhden tai ensimmäisen levelin. Olisiko se ollut 200 seuraava ja 300 kolmas renkki. Voisin... Aha, mulla ei ole vielä 100. Niinpä tietenkin. Eli siellä oikeastaan näkyy tuolla vasemmalla ylhäällä tällä hetkellä, että archeri paukuttelee meikäläisen bounceria ja bounceri ei yletä siihen. Et se on tosi, tosi tuollaisessa huonossa kohtaa. Näin käy aina. Se on tyyli aina ensimmäinen veivi, missä tämmönen ongelma on, että joutuu hiukan tekemäänkin jotain itse, mutta niin siinä välillä käy, niin siinä välillä käy. Siellä näyttäisi oikeastaan, että nämä vilkuttaa nämä kaksi, eli nämä on saanut jonkun verran damagea tosta. Itse asiassa voitaisiin katsoa, kun mä menen tähän viereen. Muistakohan mä, mikä se nappi on. Sit repairi, se maksaa 6 manaa, kun sen korjaa. Arkuista tulee välillä jotain esineitä, mutta sieltä tulee aina manaa. Ne voi nappaa saman tien matkaa. Se kertoo saman tien, että onko se niinku käyttökelpoista materiaalia vai onko se jotain ihan skeidaa. Se on aika hyvä sydemi. Esimerkiksi tää Chainshirt on aika skeidaa verrattuna nykyiseen lettercoattiin, niin se voidaan heittää saman tien tuonne pankkiin. Ja sieltä mä voin sitten käydä myymässä sen jossain vaiheessa. Tää on ihan hyvä heittää näitä harppuunaturretteja tänne Sikinsokin. Mä tein vähän huonoa paikkaa tuonne, mutta eiköhän se tosta yletä kaikkialle. Siitä voidaankin heittää noita harppuunoita vaan vähän lisää tänne joka puolelle, niin ei tarvi stressata näistä jouskarikavereistakaan sitten sen enempää. Aika basic tower defense, missä on jonkun verran tällaista action-painotteista. Että tässä on hahmoja, jotka on enemmän action-painotteisia, ja sitten on hahmoja, jotka on tällaisia niinku turrettipainotteisempia. Muun muassa tämä hahmo on erittäin turrettipainotteinen tai defendipainotteinen towereet. Koska nämä pitää viholliset loitolla, sieltä löytyy sellaisiakin, mitkä vaan esimerkiksi hidastaa hetkeksi aikaa ja sen jälkeen se onkin sellainen, että se vihollinen pääsee siitä läpi eikä se oikeastaan pysähdy siihen. Ja muistaakseni sillä hahmolla oli myös toi joku tommonen rangedi. En pysty kyllä ihan täysin faktaksi sanomaan, koska on tosiaan tätä hahmoa vaan pelannut. Combat Facesissa nää aina kasvaa nää lukumäärät, kuin paljon sieltä on vihollisia tulossa. Nyt on, en kerennyt itse asiassa katsoa, mutta sieltä tulee nyt hiukan enemmän ja sitten tästä löytyy sellaisia pienimuotoisia pomojakin, mitä ilmestyy aina välillä. Tai ei aina välillä, vaan tietyissä veiveissä ilmestyy. Jolloin se on aika simppeliä tavaraa. Se on siinä mielessä vähän huono, että ne ilmestyy. Niistä ei ole niinku mitään ennakkotietoa ennen kuin se pomo tulee.
Nimittäin sä oot voinut rakentaa defenset ihan väärin paikkoihin ja sit sieltä yhtäkkiä vai tulee pomo jostain ihan väärästä toisesta suunnasta. Ja esimerkiksi meikäläinen, jos mä en tietäis mitä on tulossa ja mistä tulee, niin mä en osais järjestää näitä mun turretteja sellain. Tää on aika simppeli ja mä oikeastaan tiedän, että mistä täältä on tulossa näitä paholaisia tai pahiksi. Niin, mä pystyn aika hyvin ennakoimaan jo, että mä tiedän, että tää on yksi alue, mistä tulee porukkaa. Siitä otetaan toi matka. Tiedän, mistä tulee porukkaa, niin silloin... Missäs täällä olisi yksi ei? Aha! Se on se tasan yksi paikka, mihin mä en oo laittanut turrettia. Käydään se niittaamassa se ennen kuin se rikkoo täällä paikkoja. Tosiaan just se, että mä tiedän, että mistä tulee näitä pomoja ja vastaavia myöhemmässä vaiheessa, niin se auttaa tosi paljon siihen, että miten mä suunnittelen mun niinku puolustuksen. Et ensimmäinen pelikerta on tarkoitettukin vähän sellaiseksi, että se mahdollinen pomo tulee yllätyksenä ja se on vaikea lähteä sitten puolustamaan, mutta toisaalta se on vähän siitä kiinni, että jos se riippuu, että teet sä hahmona ihan puhtaasti puolustukseen tai tällaiseen näihin towereihin vai teet sä siitä tommoseen taistelijan, niin taistelijalla on tosi paljon helpompi mukautua kaikkeen uuteen, mitä kentällä tapahtuu. Kun taas towereihin perustuva hahmo, niin se pitää oikeastaan tietää, että mistä on tulossa ja milloin on tulossa. Se on yksi tosi pieni heikkous siinä, että miten tämä paketti sit toimii. Nyt mä voin upgradea tänne meikäläisen bouncerin tosta. Se maksoi 100 verran, oliks tuolla vielä yksi? Siellä olisi yksi arkku kädessä hakemassa vielä, niin saadaan tääkin seuraava veivi käyntiin. Sieltä tippui jotkut bootsit, ei ollut mitkään erikoiset, pistetään takaisin tuonne. Tää on nyt taas, mä oon vasta 9-levunen, ja tässä alkuun ainakin ihan hyvin leveli, että ei niinku tuu semmoista ongelmaa, että niinku just sekin, että alkuun sulla on bounceriin asti. Voisko tääkin ollut? Tätä saa olla 3-levulla aukes. Niin että sä joudut spikeilla menemään niinku ennen sitä. Ja se on just sellainen, että spikeit tekee jonkun verran damagea, mutta ei se niinku... Bouncerit on siitä, mä oon huomannut, että ne on hemmetti hyviä, kun ne lyö sen vihollisen vielä vähän kauemmas siitä, niin se ei tee ihan niin paljon damagea heti alkuun. Täällä on kunnollinen massateurastus päälle, käydään korjaa luuttia. Sen jälkeen jatketaan matkaa tonne toiselle puolelle, siellä pitäisi olla samanlainen teurastus ollut päällä. Tää on ihan hyvä hyvät puolustusasemat tällä hetkellä. Mä tiedän, että sieltä on viimeisellä kierroksella semmonen vähän isompi ogre tulossa, jonka kaan voi ehkä tulla jonkun sortin pieniin probleemiin, mut katsotaas, nyt mä en näe yhtään, että mitä... Toi on aika huono, että toi niinku peittyy, tää yläreuna peittyy siitä, että jos mä en pysty katon liikuttaa yhtään tätä... Ei pystyhän vähän liikuttaa, mut mä voin upgradea tän nyt tästä. Mä olisin voinut tehdä sen vähän myöhemmin, nyt se kestää vähän enemmän aikaa, kun se on niinku combat face aikana. Normaalisti, jos sä niinku tässä build faceissä jotain rakentelet, niin se menee tosi nopeasti. Mut jos sä rupeat sitten combat face aikana jotain korjailemaan tai vastaavaa, niin ne kestää hiukan pidempään. Taas tosta noi manat, hyvä. Mä pystyn muistaakseni tän vielä, joo. Eli upgrade tulee vielä 2, on 200 manaa. Maksaa aika paljon, mutta sieltä on mun muistaakseen
Se taitaa mun mielestä tuolta alhaalta tulla, eli tuolta suunnasta. Tuolta suunnasta on se örkki tulossa. Mun mielestä se on vielä Wave 6 aikaa. Niin siitä ei ole koskaan oikein tiedä, että lähteekö se vasemmalle vai oikealle. Niin. Sitten on punaisia heppuja. Ne taisi olla jotain itsemurhapommittajia. Tämmönen karu veikkaus. En nyt ole ihan täysin varma, mutta muistaakseni ne oli jotain suicide bombereita. Käydään sakee täältä vielä. Tämä. Onkohan tää mistään katossa? Kato! Sieltä löytyy ihan hyvät, onks nää bootsit vai? Oo. Hyvät bootsit, ne voidaan lyödä saman tien käyttöön. Joku uusi miekka olisi ihan jees. Tässä on, pystyt blokkaamaan, jos sä lyöt tuon vasemman korjaan oikein hiiren napipohjassa, pystyt blokkaamaan jonkun verran niinku tulevaa damageet, jos pettää toi. Esimerkiksi monipelissä joku puoli pettää, niin sä pystyt hetken aikaa sitä puolustamaan niinku yksin, jos sun hahmo ei oo merkattu tohon, tai niinku, jos sitä ei ole levelattu kestämään tai tekemään vahinkoa, niin silloin sä pystyt blokkaamaan sitä hetken aikaa, että sieltä joku kaveri tulee ja auttaa vähän sen. Voisin melkeinpä tuosta upgradeata vielä molemmilta puolelta yhdet, mutta mä vähän veikkaan, että mulla loppuu mana kesken. Joo, mä voisin tosta lyödä seuraavan wave päälle ja käydä tuolta pikaisesti kattoo, jos mä kerkeisin korjaamaan tätä. Siit repairiin maksaa vaan 5, siinä ei kovin kauan mene, mutta siinä vaiheessa kun se alkaa olla aika vetelee viimeisiä noin ja ihan piiputtaa, niin silloin se kestää vähän pidempään. Siinä voi mennä montakin kallista sekuntia. Sieltä on tulossa örkki, sitten on tulossa goblineita ja sitten tommonen goblini, jolla on TNT purkki selässä. Ne yleensä flippaa jossain vaiheessa ja nyt se sytyttää sen ja nyt se vetää semmoisen kunnon paniikkijuoksun ja kaboom. Se tekee tosi paljon damagea aina välillä. Aha, vaihtu first personi toike. Ei nyt meinaa saada tätä kaveria tällä hengelti. Mä vähän avitan tätä systeemiä. Mun hahmo ei tehty niinku melee yhtään ja mä saan niin pahasti selkääni itse tässä. Te ei oo tosikaan. Olisiko täällä jossain muualla pieni probleemi? Eipä näytä oleva. Se oli ainoastaan toi yksi kohta, missä se jäi vähän tollainen bugittamaan kulmaan. Ei mitään suuri ongelmia, että sitä kun käy vähän lyömässä, niin kyllä se siitä tokenee sitten, mut just semmonen, että jos sä oot keskittynyt itse tälle puolelle, esimerkiksi tähän aaltoon, ja tuolla oikealla tapahtuu jotain, mihin sä et pysty reagoimaan heti, niin se pahimmassa tapauksessa voi mennä ihan siihenkin, että koko vasen tai toinen puoli sortuu, ja sit ei oo kenelläkään kivaa. Upgrade taas tosta. Upgradeataan toi tuosta. Kuten huomaatte, siinä kesti vähän enemmän aikaa, kun mä upgradesin nytte. Nyt on, olisiko tää joku, ei. Upgradesin tossa Combat Face aikana, niin siinä meni vähän enemmän aikaa. Tuolla näkyy monta vihollista on tapettu, kuin monta on overallina tulossa. Siinä alkaa muuten ole molemmat. Pompikin tästä tänne takaisin, ota combat face kun kamera käyttöä. Sitten voidaan alkaa täältä vähän upgradeata vaikka tää ekana. Katsotaan mitä käy. Siellä on 5 heppuja, korjaan 3 heppua, ne on tuolla ylhäällä molemmat ja harppunat ottaa ne. Harppunat hoitaa ne sitten. Tää on meikäläiseltä hävis manat, pitää käydä hakemaan vähän lisää. Final Wave. Tää pisteyttää mielenkiintoisesti näitä. Sitten kun rundi loppuu, niin tää pisteyttää sitten aika hyvin, että tulee aika hyvät statsit, että miten on kukakin, jos pelaa esimerkiksi jollain ryhmällä, niin tai jossain ryhmässä, niin siinä on semmoista pientä kilpailua, että kuka saa eniten niinku puolustettua ja kuka saa rikottua tapettu eniten ja
tosi mielenkiintoista pikku tommoista kisailua sitten kavereiden kesken. Saattaa olla, että jonkun porukan kanssa tätä jatketaan jossain vaiheessa. Oon tossa jo hiukan kysely jätkeltä, että kiinnostaisiko hiukan tätä peliä pelailla, mut voitais melkein katsoa, että onko täällä joku paikka, mikä vaatii välitöntä korjausta. Kaikki bouncerit vaatii oikeastaan. Toi on vaan 7. Se on ihan hyvässä kunnossa vielä. Tuolla varmaan näyttäisi olevan joku 15, veikkaan 9. Olisiko tässä hyvä miekka? Ei ollut hyvä miekka. En sitten tee sillä yhtään mitään. Pistetään tonne ja myydään pois. Näin se homma toimii. Mä oon joskus tehnyt sellainen, että mä oon blokannut suoraan nämä alueet. Se on ehkä hiukan fiksumpi idea, mutta tuolla on näkyy tommonen. Tuossa näkyy tommonen niinku purppura-alue. Jos sä hyökkäät vihollisen kimppuun siellä purppuralla alueella, se ei ota siitä vahinkoa. Se on niinku safe zone niille vihollisille siellä. Joten ei mikään maailman paras idea tehdä puolustusrykmenttiä ihan tähän. Että hiukan tänne päin tekee sen, niin ihan ainakin varmasti käy sellainen, ettei niinku. Ettei ne sitten jos sen sieltä safe zoneilta paukuta päin näköön. Mä voisin käydä täällä kyllä ekana upgradeaamassa ton yhden turretin tosta. Upgradeataan toi. Ja olisiko tuolla varmaan on. Mä käyn hakemaan nää ja katsotaan, jos pitää upgradea sit siellä kauempana. Tosiaan tämmönen erittäin mielenkiintoinen tower defense. Et ei oo ihan basic, että niinku lyödään tornit pystyyn ja odotellaan. Että tässä pääsee taistelemaan aika hyvin itekin, jos siltä tuntuu. Se on ihan mukava lisä, että pääsee niinku itekin tekemään jotain. Mutta se on tosiaan, että yksin, niin se on tosi vaikea venyä joka suuntaan. Mutta jos esimerkiksi pelaa 2-4 tai 2-3 kaverin kanssa, niin silloin tää homma toimii paljon selkeämmin. Jokaisella on oma puoli, mitä ne pitää, ja ne pystyy tosi paljon paremmin ne organisoimaan sitä puolustusta, että kun ne, niitä erilaisia jokaisella klassilla, mitä tästä löytyy, niin oli mun muistaakseen maagi, tää knightti, hunteri ja sitten on monkki. Niin kaikilla on omat tollaset pikkutowerit, mitä niillä on tai mitä ne käyttää. Ja tällä knightilla taitaa olla suurimmalta osalta tällä eniten tällaiset niinku vanhan koulukunnan tower defenses tutut harppunatowerit ja vastaavat. Mistä se örkki tulee? Taitaa tulla tolle puolelle. Nyt tulee hiukan kiire. Mä voisin tonne käydä vielä yhden harppunaturretin heittämään. Mä oon liian kaukana. Heitetään tosta yksi harppunaturretti coming right up. Tässä kestää hiukan enemmän summana tää siitä turretti, sit vaan repairia tota. Kunhan nyt vaan saa korjailtua näitä, niin homma pysyy paketissa. Level upikin tuli tästä. Ogreon nurin, se on aivan hemmetin hyvä. Toisaalta en nyt odottaisi vähempääkään, mulla on 3 harppuunaturrettia, jotka on aika OP. Jo varsinkin siinä vaiheessa, jos sä paukutat tänne defense base damageen näitä pisteitä, niin se on aika OP, mutta siinä on tosiaan just se riski, että toi siinä, no niin, se oli viimeinen veivi. Nyt pitäisi kaikki nää pamahtaa. Hittoa, hienoa. Katsotaan, onko täällä. Tuolla näkyy noita
mustia palleroita tuolla. Esimerkiksi tuossa on iso kasa mustaa. No niinpä tietenkin. Heitetään basea taas ja en mä oikeastaan defense healthia tarvii. Mulla olisi vielä yksi pointti. Noin. Eternia Crystal Magic Mysticali. Eli meikäläisen sai siitä tuolla sen uuden kristallin. Niin mä olin sitä karttaa näyttämässä. Duh. Täällä on näitä mustia tollasia palloja. Ne merkkaa, että siellä on itemi. Ja jos se on eri värinen kuin musta, esimerkiksi muistaakseni se on vihreä, niin silloin se meinaa, että se on semmoinen itemi, mikä niinku parantaa sun statseja nykyisestä itemistä. Elikkä tää aika hyvin kertoo, että kannattaako niitä lähteä hakemaan. Tällä hetkellä mä kaipaan manaani, niin silloin mä käyn hakee kaikki. Tässä pitäisi olla vielä muutama näitä. Nää oli kaikki ihan sekundaa, niin ne voi ihan hyvin ottaa. 106 manaa. Kaikki mana, mitä mä nyt kerään, ne menee suoraan pankkiin ja pankista mä pystyn sitten ostamaan, tai pankki toimii sieltä tavernasta ja tavernasta mä pystyn tosiaan ostamaan sitten kaikkea. Tällä hetkellä mulla on toi 5034 manaa, mitä tuolla oikeastaan näkyy. Mä olisin voinut tietenkin ottaa tuon tämän ja näyttää näin. Siellä on 5034, se näyttää mun tän hetken kaikki manat, mitä mä oon kerännyt ihan koko systeemin aikana. Ja se on oikeastaan se, mitä mulla on käytössä. Siinä näkyy Highscore, Defender's Forge. Täältä oikeastaan löytyy heromanat ja pankissa olevat manat. Heroinfo, itemboxi ja sä pystyt vaan vaihtamaan käytössä olevaa sankaria kesken kaiken. Käydään katsoa se statsitilanne täältä vielä. Tää elikkä Level Victory, Foundries and Forges. Overview. Buildiin käytetty aika 12 minuuttia 54 sekuntia. Kombattiin 10 minuuttia 39 ja yhteensä 23 minuuttia 33 sekuntia. 5 waveä. 473 vihollista. 3 mä tapoin itse. Defenset tappo 453. Joten minnekään hittoon parikin vihollista hävisi. Ne on varmaan kuoli jotenkin eri lailla. Ne on varmaan jotain itsensä räjäyttäjiä. 21 treasure chestia, team score 10 tonni. Manaa 2031. Useful items ei löytyy 6. Niitä voi katella sitten sieltä tavernasta. Ja not usefuleita löytyy 33. Immortal, eli meikäläiseen. Mä en kuollut kertaakaan. Invincible, muhun ei saatu lyötyä kertaakaan. Flawless Victory. Mä en oo ihan varma, mikä toi Flawless Victory on, mut olisiko se, että toi ei saanut yhtään damagea, toi Eternia Crystal taisi olla sen nimi. Ja Knight on se, että sä et muistaakseni lyö kertaakaan ketään. Ja se tuli 4 kertaa. Tässä pystyy joka waveista kattelemaan, että miten tää on mennyt. Elikkä tossa näkyy, että vihollisia spavnannu. Sitten sen jälkeen tulee tämmönen hieno alas ylös. Ja meikäläiset tapot vaan nousee ja vihollisten määrä laskee. Sen voi katsoa jokaiselle waveille ja katella vähän. Ja jos siis tietenkin on enemmän porukkaa, niin sitten tässä on vaan enemmän värejä. Erittäin mielenkiintoinen. Sankarit pystyy käymään yksitellen läpi. Täällä on tähän tulisi lista sitten muista pelaajista. Jokaisella on omat scoret ja sitten on team score, mikä kertoo, että kuinka paljon scorea tästä tuli. Siinä on vihollisista löytyy, että kuinka paljon on tullut player damage. Orkit teki 96 ja yksi archeri teki 9. Goblinit 36. Aika basicki. Towerit harppuunat tappo 254. Upgrade 5, repaired 1 ja bouncerit tappo 119. Sitten tää perus leaderboardi, mikä kertoo oikeastaan, että kaikki nämä samat asiat
Ja ränkkää oikeastaan tämän scoren mukaan sitten. Se on... Ei se olekaan näköjään ajasta kiinni. Hassu. Kuitenkin. Toisaalta tossa tietenkin, että se oli 8 levulla, kun se veti tän, että... Se voi ehkä vaikuttaa. Muuten se on, että... Isommat tota... No ei se kyllä oo. En osaa sanoa, miten tää homma toimii, mut... Jotenkin se... Koren mukaan. Näin se menee. Näin se menee. Käydään katsomassa vielä siellä tavernassa, että mitä kaikkea sydämiä meikäläisen löytyy. Dodi, nyt ollaan takas tavernassa. Käydään hiukan juttelemassa taas ton kiipi äijän kanssa. Ja se on me voidaan... Siinä olisi uusi miekka meikäläisellä. Siinä on hiukan huonompi toi general damage, mutta siitä tulisi 35 lightning damage. Sen mä voisin itse asiassa pistää päälle. Ja sitten on uudet bootsit. These boots are made for killing. Ei paljon upgradeja tullut, mutta... Mikäs toi? Joo. Se voi unlockkaa ja se voi seltäpäänkin. Sinne meni. Käydään tässä Defenders Forgessa. Mä voisin näyttää oikeastaan ton, mitä hahmoja tässä pelistä löytyy. Löytyy peruscasteri on noviisi. Elikkä ei tarvi paljon tota... häslätä tän hahmon kanssa. Sitten on tää... Tämä Knight, millä mä pelaan. Hunteri. Ja sitten on tämä... Munkki. Sitten on erilaisia hahmoja, jotka on DLC:tä. Näitä on tullut aika paljon tänne, mikä on ihan mielenkiintoista. Ne on varmaan tosi mielenkiintoisia hahmoja, että varmaan joskus tekisi mieli ostaakin näitä, mut... Tää joskus katella. Tää hauskasti randomisoi noita nimiä tonne ja varmaan hiukan näitä värejäkin. Mut tehdään esimerkiksi tosta Digoni. Aha, mä en saanutkaan tehdä sitä. Se automaattisesti näköjään vaihto sitten ton. Laittoi sen nimen. Mut siinä kun alkuruudus tekee hahmo, niin sä voit lyödä sille nimen ja... Hups. Ei noin pitänyt tehdä. Mut sä pystyt tosiaan... No, täältähän nää leaderboardit ja vastaavat löytyy. Se on ihan mennyt hyvin. Deeper Valley. Best Statistics. Sieltä löytyy kaikkea hienoa. Mut, tosi mukava peli. Jos ette ole vielä ostanut, niin ostakaa ihmeessä. Tää ei nykyään enää tuolla Steamissäkään kovin paljon maksa. Tää on useimmiten, kun on jonkunnäköiset seilit päällä, niin tää löytyy sellainen 2-3 euroa. Et ei oo mikään paha nakki. Tässä on tosi paljon pelattavaa. Pystyy monien kavereiden kanssa pelaamaan. Tässä on... Mitäs mä valehtelin? Tässä on nyt se 3, 4, 5, 6, 7, 8 mappia. Mun mielestä se jatkuu... Oho. Ja on tänne on näköjään tullut sitten jotain bonusmappejakin, että... Kyllä vaan, ilmaisia bonusmappeja. Mikäs siinä? Kelpais varmaan teillekin. Tosiaan kannattaa ostaa peli. Tää on aivan huikea peli. En oo varmaan pitkään aikaa pelannut näin hauskaa Tower Defense -peliä. Mä olen Diesley ja me nähdään taas ensi kerralla.